Tervetuloa takaisin tähän meidän pienen OV-projektiin. Minä olen Jelpi, kuten aina. Ja joo, jatketaan tätä Genji-perseilyä. Eli idea oli se, että mä pelaan jokaisen hahmon läpi tässä Quick Playissa ja yritän saada Play of the Gamesillä. Sen jälkeen voi vaihtaa hahmoa. Ja sieltä tuli ehdotuksia. Mä kysyin viimeksi, että miten te halusitte, että mä arvon sen seuraavan heron. Muutamia ehdotuksia tuli. Osa ei ollut sellaisia, en mä halua lähteä vittuun peli tästä. Muutama ehdotus oli sellainen, että ne ei ollut niin random. Joku vaan sanoi, että pelaa seuraavalla videomakerilla, joten se ei ole niin randomized kuin mä oletin. Mutta sitten Steamissa tuli itse asiassa muutama. Jostain syystä kaikki halusivat tulla Steamissa sanoa sen ja kommentoida. Yksi ehdotti, että mä vetäisin sellainen tyyli, että nyt kun mä oon Genjillä pelannut, se on Attack Hero, niin mä valitsisin seuraavan suoraan sitten Defensestä, mikä olisi sitten, mikä onkaan, mä muista mikä se on. Ja sitten niin kuin siitä seuraavan sen jälkeen olisi tankki ja sitten healerit menisi sellainen järjestyksessä. Mutta siinäkään ei ole sitä periaatteessa randomized juttua, you know, että se arpo sen. Sitten kaksi tyyppiä sanoi mulle Steamissä, että mä käyttäisin nettisivua random.org tai joku sellainen ja arvon, niin kuin siinä heitetään oppaa sen kyllä siinä ruudulla. Ja arvon niin kuin ykkösestä neloseen, jos tulee vaikka kolmonen, niin se tarkoittaa tankki, ja sitten mä arvon, onko se tankkeja tällä hetkellä 5 pelissä, niin mä arvon ykkösestä vitoseen, ja se numero, mikä tulee, niin arvoa sen tankin, kun mä pelaan seuraavaksi. Se voisi olla ihan hyvä idea, mutta kirjoittakaa kommentteihin, mitä mieltä te olette. Jos teille tullut taas lisää ideoita, totta kai saatte niitä heittää, mutta let's go! Fucking quick play, time to play some Genji. Is that bro Genji? Dorado! Sombra huudeille. Hyvä valita heti Genji tähän defenseen. No thank no healers. Onneksi tää on vaan quick play. Hei! Meillä on 2 stäkki, vihuilla 2 stäkki. Symmetra. Eli edelläkään healer. Joo. Vai niin? Ei tankki, ei healer. No okei. Periaatteessa sillä ei väliä, vaikka me hävitään. Kuhan se tärkeintä saa se play of the game. Tämä kuulostaa aika kusipäisellä taktiikalla pelata tätä peliä, mutta siis niin kuin idea on, you know, se, että mä yritän saada se play of the game. Totta kai mä yritän voittaa samalla, mutta nääkin vaan meemeille. Double symmetra, oh boy! Time to fucking die. Dorada on Baylord-mappi. Viimeksi pelattiin control point-mappia, vaan capture the point-mappia. En tiedä ihan sama asia. Anubis taisi olla viime matsi, mutta nyt joku sanoo lol. Nice. Me ollaan defendissä. Sitten homma toimii. Hävisikö mä sen viime matsin vai voitinko mä sen? Mä edes muista, taisin hävitä. Mitenkään niin? Niillä on varmaan kunnon tiimi niinku Reinhardtia löytyy ja vaikka mitä. Group up here! Okay. Joo, Traceri. Tuli joku kuolla. Sarja, niillä on kunnon tiimi. Reino Raini! Voi pojat. Mä varmaan mersikin. Katsotaan miten homma skulaa. Tässä osu helpompi vittua kanalla. Syöksy. Hunt. Oops. Perkele Tracer. Yksi down, mä tarvitsin vähän useamman down, että mä saisin homman skulaa. Okei, okay. Junker tuli ja stiilas. Niillä on video, wow, niillä on video! Fuck, ei ollut E valmiina. Kuittaisiko niiltä yksi vai meiltä? Niiltä taas lähtee, joo. Damn it! Mä oon kohta
ultia, katsotaan miten se toimii. No muuten jää sit, kun se luotu Bueno taas lähteä sinne ulttaamaan, mutta... Joo. Tää tulee joku... Soldieri. Jos on hiiliksi rakentettu se osuus, se olisi kuin dank. Soldier laitat tosi ylös. Niin on se video, se nyt on vaan sellainen, mikä häiritsee. Mulla on ulti. Book! Jäi se kerkes saada, mutta perkele kun ei ole shifti valmiin. Teleportti. Mun täs päästä blänkkääni jotenkin. Nyt tulee soulto ulti. Jos on Razeri. Riho. Tää ei mene ihan hyvin täs mun osalta. Nyt niillä on toi Widowmakerin VH, niin en tiedä miten tarvitaan koittais. Se video on tuolla, perkele. Mä piti käyttää mun ultia tässä näin, koska mä oon niin vähän HP:llä, plus se Widowmakeri kiusaa täällä jossain. Mä otan tuo Traceri aika pain. Mistä Probe Tracer? Okei, nyt lähetään. Let's go boys. Jos meillä olisi ultin, se olisi aika... Se olisi siinä. Olisiko vittumasta ottaa just sitä varten, mutta... Katsotaan. Mä olen jotain hyvin pärjätty tässä näin, vaikka meillä ei kunnon team combo. Katsotaan, miten lähtee. Mä en pääse sinne ajoissa, fuck! Kun mersi, perkele. Miten se sai, mutta mä shiftasin. No okei, okay, ihan sama. Jos kaikki kanssa vaikuttaa se, että meillä ei hiilejä. Kaksi, no yksi vaihto symmetrasta nyt pois. Sentä. Siltikään mennä tankkia ja healeri. Voi pojat. Aisin kiipeä tästä. Kono kerta. Kun tosta ois sanonut sarjan jutulla ton defletta, että on sellaista puheen. Ei ihan onnistunut nytte. Mä ois varmaan kannattanut siinä, kun mä ultasin, niin se olisi pitänyt mennä suoraan sinne pointille, eikä saada se Traceri. Mä olisin pelännyt se Traceri, jos taas tullut vähän raaputtamaan mun persettä, ja mä olisin lentänyt hevon vittu. Tää on paha, että niillä on viiniston, koska se on just counteri Kensille. Vähän myöhässä sai toinen Junkertti sen. No. Veikkaa tän challengen jälkeen mun pro Kenji. Tuo Steamissa viesti bro Mikko, että mennäänkö pelaa Shadow Warrior Daxi? Rip meidän Junkki. Kun toi sarja ultais, vihun sarja, niin on se tehty taas sen. Meillä on vieläkin symmetra jostain vikon syystä. Mulla on ulti. Tarvitsin vaan HP. Fuck! Mitä toi tuol tekee? Fucking spy maker. Nice ulti. Wow, toi... Vihujen videomaker vetti vissiin just 4K. Niinku... What? Kuuleks kaikki nyt sille yhdelle videoille? Oh my god, rippu mun play of the game. Shit, se video näki mut. Perkele!
ei tässä toimi tää ulti ollenkaan. Vitu Winston varsinkin vielä. Tässä opetella toi ultin käyttäminen, saa tässä hyppiä enemmän ja käyttää shiftiä, mutta ei onnistunut. Nyt me ei käyttää sen ultin sitten. Tuntaa vihujen videomaker sai sen play of the game. Ellei mä tee vielä tässä joku epic save. Miks meillä on tossa symmetra? Sieltä tää vaan huikkelee, mutta... Ja tuota Winstonin piti lähteä haastamaan, mutta se tukoo mut ihan täysin. Sieltä se kuluttaisikin. Videomakerin kanssa kuumottelee! Tarvin HP:t. Voi perkele! Rip. Niinkö tääkin vie? Hei, se video, jos mä oon saanut noin hengiltä. Vittu, se on tuolla. Saatana. Tossa olisi ollut se chanssi, mä oisin saanut noin hengiltä, niin se olisi ollut siinä. Rip. Toi muuten on bugi, että se näyttää ton default spray. Mulla ei oo cancel default sprayt. Toi on se videomaker, joka sen ulti tupsaa. No, tää veti ihan kova setti. Niinku, minä. Yksi. Kaksi. Kolme. Huhhuh. Annetaan nyt se sille. 13 players teleported. I always my mark. Nice. Ota keskelle. Saa neutral. Se kesti 8 minuuttia noin. Niinku yleensä nämä matsit kestää. Joten joo. Ollaan kuvattu kyllä 13 minuuttia. Joten jees, mä lopetan tän episodin tähän ja mä nauhoitan vielä varmaan toista tää perään ja sitten alan editoimaan näitä, joten jees, see you in the next time, lads!